Energin iltapäivä. Maanantain miesvieraana täällä on siis paikan päällä Jouni Hynynen. Hyvää päivää. Terve. Mites? Annatko pillua? Hei, herranen aika! No ei, suora asia. Nyt se meni ihan hämeen. Siis hyvänen aika. Siis Kaino punaposkilla. Tiedätkö, kun siis voi herranen aika. Siis sä et ole vissiin kuunnellut Energy-iltapäivää hirveän usein. No en. Täytyy sanoa, että tää on niitä radiokanavia, mitä en kuuntele koskaan. Hei! Herranen aika. Nyt täytyy, siis en missään nimessä Anna. Ja siis ethän sä voi hyvänen aika, mä oon hieno nainen. Siis eihän nyt noin voi sanoa, ja sä oot varattu mies. Ja siis, niin sekin vielä, joo. Sä oot kyllä viehättävä. Mutta niinku... No, nyt tajat vähän liioitella. Että nyt kuule sinäkin ihan pikkusen punastava. Joo, nyt nolostuin kyllä. Hei, sä oot tommonen pahisäijä isolla P:llä, tommonen niinku muusikon renttu. Niin oot sä niinku tietoisesti laskelmoinut, että tommonen kirjailijan ura, nyt kun on tullut tää Hynynen ja Sinkkonen kotiteollisuuskomvittuilua vuodesta 2001, että niin kun se pikkasen tuo pehmeyttä tohon sun imagoon. Nimenomaan tohon, kun se tolleen niinku, mun on niin vaikea nyt keskittyä. Joo, siis me on taas miettinyt niinku just päinvastoin sitä, että kirjoittaminen, okei, no siinä on vähän sellaisia tyttömäisiä aspekteja. Se on ihan totta. On se vähän neitiä. Mutta se sisältö on kuitenkin sellaista roiskimista, että se tavallaan niinku vaan pönkittää tätä muusikkopuolta minun mielestä. Naisiinhan tommonen tekee vaikutuksen. Niin, no joo, ja sitten... Tosin se toisun kyllä, nyt tiedätkö, pikkusen sä vetäisit nyt niinku aivan matoon jalkojen alta. Mä oon pitänyt sua, Hynynen, niinku viehättävänä miehenä. Okei. Se on ollut väärässä. Niin, ihminen erehtyy. Näin on. Sulla on nainen kuitenkin myös kotona. Vai? Käsittääkseni joo. Ja sä oot sitä kyllä tuonut monesti esille, että kotona vaimolla ehkä on ollut jokseenkin kestämistä. Niin oot sä ikinä ajatellut joskus muuttaa tapoja tai kasvaa aikuiseksi? Tai ruveta käyttäytymään niin kuin normien mukaan? Siis niin mä luulen, että on myöhäistä. Mulle tuli just 4-2 täyteen, että kyllä ne aikuistumisen piirteet olisi tähän mennessä jo tullut esiin. Nyt on toivo mennyt. Kyllä mä luulen, että joo, tämä peli on pelattu. Kun käyttäydyt sä sitten kotona, löytyisikö Jouni Hynysestä semmoinen kunnon mies? Sinun pitäisi puhua ehkä minun vaimon ja tyttären kanssa tästä, koska en mene niin itse tiedä, miten minä käyttäydyn siellä. Mutta sanotaan näin, että... No et ole ainakaan yötäpäivää kännissä. No en. Ja onhan minä sitten kuullut opettajilta ja tyttären kavereiden vanhemmilta sellaisia kommentteja, että se Jouni voisi välillä vähän hillitä suutaan. Kyllä mä voisin noihin kommentteihin yhtyä. Siis onkohan niin kuin meissä naisissa sitten kuitenkin jotakin vikaa? Siis on, ehdottomasti. Te olette aina väärässä. Te luulette tietävänne asioita paremmin, mitä me miehet. Mutta se on niinku raakaa, se on itsepetosta, huijausta. Luuletteko te miehet tietävänne asiat paremmin kuin me naiset? Joo, luullaan. Mutta sitten niinku monien asioiden aika taustalla. paradoksaalista. Niin, monien asioiden taustalla on kuitenkin aina se nainen. Te olette tavallaan niinku liian isoja käsitellä. Mutta te olette pieniä, minkä sille voi? Joo, siis me ollaan sellaisia poikia. Mutta se, että me pyöritetään maailmaa, mutta te olette kaiken taustalla. Niin kuka sitä sitten loppujen lopuksi pyörittää? No mehän sitä pyöritetään, eihän siitä nyt ole niinku kahta sanaa. Ja tiedätkö, Hynynen, että mikä meissä naisissa on kaikesta ihaninta? Tissit. No sitten tissien jälkeen. Perse. No mutta entäs sitten kolmantena? Hyvänä tiukkana kolmasena. No sit se on se etupylly. Se on se, että me pidetään teistä huolta. No niin, siitä huolimatta, että te sekoilette ja ootte torvia ja putkiaivoja ja kaikkea. Joo, mutta ootteko te vähän yksinkertaisia siinä mielessä, että eikö teidän elämä olisi paljon helpompaa, jos ei me oltaisi sähläämässä? Tiedätkö, on joitain niin kuin tämmöisiä osia, mitkä on vaan langennut ja meidän osa on huolehtia teistä. Niin, no siinä sitten tietysti myös se, että meillä on toi nahkapatukka tuolla jalkojen välissä, mitä te haluatte. Sekin voi vaikuttaa asiaan. Siis tiedätkö, tämä menee nyt niin asiattomalle linjalle, että musta tuntuu, minun mielestä me ollaan just ytimessä tällä hetkellä. Siis tämä on niin kuin nyt just se voima, mikä niin kuin pyörittää koko tätä maapalloa. Siis se patukka. Niin, tai se, että naiset haluaa sitä. Hei, ja me miehet annetaan. Nyt Jouni Hynynen, nyt laitetaan vähän musiikkia. Jatketaan kohta vielä totuus vai totuustentti. Mua pikkusen huolettaa. Joo, mutta laitetaan jotain hyvää musaa niin kuin vaihteen vuoksi. Mitä sä toivoisit? Hyvää musaa. Energin iltapäivä.